Moro, moro, sun Timppa täältä Anttilan aterioista ja tänään tehdään joulutorttuja. Sit kaverit vaan puoliksi, pikkasen on vielä jäässä tää, koska joku unohti valitettavasti laittaa ajoissa sulamaan. Mutta ei hätää, kyllä tää tästä katkeaa, ainakin toivottavasti, joo, hyvä, hyvä. Joulutorttuja, siitä lähtee aina joulumieli eteenpäin, niin kuin niistä pipareistakin kyllä, mutta joulutortut on vielä enemmän ehkä meidän perheessä semmonen juttu, the thing, koska näitä mä oon tehnyt aina pienestä pitäen tädin luona. Me aina joka joulu käytiin hakemassa tämmöstä valmistaikinaa ja siitä sitten tehtiin aina hyviä ja herkullisia juttuja. Ja ei tarvitse välttämättä tehdä kaikista tämmöisiä tähtiä samanlaisia, vaan näissäkin voi käyttää luovuutta. Siis sitä mä yritän sanoa teille näissä kaikissa kokkivideoissa, että käyttäkää ihmeessä luovuutta, koska näitä voi tehdä vaikka tästä keskeltä. Laittaa tähän keskelle reikiä, tai siis tämmöisiä viivoja, ja sitten katsotaan, että mitä niistä sitten loppujen lopuksi tuleekaan. Se on just siinä jännää, ettei koskaan tiedä, että mitä niistä sitten loppujen lopuksi tuleekaan, jos näitä vähän niin kuin eri tavalla tekee. Ja kuinka hyvin ne sitten loppujen lopuksi säästyy siellä matkan varrella. Tähänkin mä teen vähän tämmöisen erilaisen kuvion, vähän sivuttaisesti. Saa nähdä. Näyttää siltä, että nyt tuli luumumarmelaadia tähtitorttuun Dronningholmilta. Ja tällä sitten kaunistellaan nämä meidän tekeleet. Ei pidä yhtään pihistellä tämän luumumarmelaadin kanssa, koska tää on tosi hyvää. Herkkua, sitä vaan kunnolla tonne keskelle. Pitää tosin ottaa huomioon, että noitten siipien pitää vielä mennä kiinnikin tai muuten tulee aika heikot tähtöset. Ja mä kuulin vähän huhua, että jos käyttää hammastikkua näitten juttujen kiinnittämiseen, niin ne pysyy paljon paremmin. Eli hammastikulla laitat pikkasen veteen sitä hammastikkua ja sen jälkeen isket sen tuosta keskeltä, niin kyllä pysyy kiinni, ei aukee koskaan. Sitten vaan laitetaan nää tänne keskelle, joka toinen. Ja katsotaan mitä tulloo. Vähän se pursuaa sieltä tietenkin, mutta sen ei pidä antaa häiritä. Ollenkaan tahtia. Oikein hienon näköinen. Siitäkin tulee. Pikkasen tuntuu pursuavan kaverit täällä, mutta eikä se mitään haittaa. Onpahan vaan herkumpaa sitten, kun on valmista. Tää ei ehkä ollut kauhean hyvä idea näin keskeltä laittaa tätä, koska huonosti kääntyy tänne toistensa siipien päälle. Et nyt oli kyllä ehkä huono idea tämä ja paljon liikaa on täällä tätä tavaraa. Mutta kyllä näistä hyvää ja syötävää aina tulee. Se on se tärkein, että se kokki itse pystyy syömään näitä juttuja. Minä kyllä näitä herkkuja varmasti tulen syömään. Ja syön varmaan emännänkin puolesta. Tämä on taas semmonen ylläripylläri tuolle emännälle, että kun se saapuu kotiin, niin tässä on tämmösiä herkkuja just häntä varten tehty. Ja toivottavasti sitten on iloinen eikä sitten surullinen, kun joutuu näitä syömään. Nyt on kaikki valmiina, jotenka silotellaan ne munalla. 2 munaa otetaan täältä ja rikotaan ne tänne lasiin. Sinne 1 ja siitä toinen kaveri. Noin. Sitten vaan tehdään niistä tämmöstä oikee herkullista mössöä. Näin. Ja sitten siitä päälle vaan. Niin tulee oikein semmonen keltainen oikein nätti kerros. Kun ne tulee uunista, niin sitten ne oikein hienon näköisiä on. Ainakin mä luulen, että siitä hokkuun menikin muuten vähän paljon tuonne vitsi vömmöä. En tiedä paljon teille näkyy se siellä. Mutta tähän meni kyllä ihan liikaa tuon vitsi mömmöä. Tuommoista keltuaista meni oikein huolella. Niin mikä onkaan parempi tapa aloittaa joulu, kun katsoo vähän kauhuleffaa ja syödä torttuja. Käpä tarttis oikeesti tädin tänne neuvomaan, että miten näitä oikein tehdään. 10 minuutiksi 225 asteeseen ja ei muuta kuin herkuttelemaan. Eivät välttämättä kaikki näytä ihan hienoilta, mahtavalta, upealta, mutta maistuvat oikein hyvältä ja emäntä tykkäsi ja minä tykkäsin.
jotenka aivan onnistunut satsi.